Toimiiko striimi? Sen pitäisi Kirjoita yhdistää. sinne kommentti, että uno momento. Kirjoita sinne, että fixing. No niin. Kirjoita sinne back. Näkyykö? Video ei pyöri. Ai nyt toimii. Minkäs takia tuo video ei pyöri? No niin, hyvä. Pieni päivitys vielä, laitellaan. Juu. Hyvä, hyvä. Hyvä, että palasi takaisin maan pinnalle. Morjesta, Kidi Cosplay. Morjesta, Sidi. Älä nyt perkele ammu sitä, kun se kimmottaa ja tappaa sut. Perkele. Älä nyt perkele lähde sen kanssa leikkimään, kun se tappaa sut. Varo! No niin, special attackit on pahoja. Okei. Kannattaa aina varoa niitä. Voi ei. Valomiekka esille. Sieltä tullaan nurkasta se pullisti. Tuolta ton takkaa tulee. No tuolla se seinissä kiinni saati. Alt GR. No miksei. Katsotaan tästä. No. Noni. No tietenpä nyt se on siellä maassa, mihin se ei osu. Kestävä piruilla. Kyllä. Also back to the previous topic of Bethesda Star Wars game. I'd like to see how they implement stealth. Oh yeah. Huomannut viikonlopuna täällä pelut ollen. Mutta vasta nyt pääsi seuraamaan itse. Okei. Joko sä sait hengiltä se apina? Sain. Hyvä. Kiva, että tulit morstamaan sinne. Seivaamaan vaan. Eikö se ole hyvä, että on tällaisia save optioneita
voi seivaa periaatteessa milloin vaan. Harvoin sitä oikeastaan nykypeleissä näkee silleen, että saa seivata, kun se automaattisesti seivaa tiettyihin kohtiin, mutta... Niin, heitäks sä tämmöisen? Ei oo. Ei oo tota... autoseivoista. Hmm. Siis autoseivaa tää, mutta harvoin. Tämä on checkpoint. Niin. Homo. Se olisi hyvä, kun voisi takaisin tehdä tota. Varonny. Mitä? Ahaa, käsi irti. Joo. En tiennyt, että noin voi käydä meidänkin hahmolla. Lähettekö teille legendaarisesti, että toinen hakkaa näppäimiä ja toinen hiiltä? No ei nyt kuitenkaan. Omat striimiset... Se ostaa oikeeta kouppia. Oikeeta koop, toinen on hiiri, toinen on mitään. Niin. Tuossa haluttiin se yksi special skilli käyttää, niin sen takia minä hakkasin tuossa sitä Alt-Care-nappia, kun Teemulla on hankala painaa sitä tuossa samaan aikaan. Yritä keskittyä, sitä painat sitä niin. Näppäinkomboa. Omat striimisetit sai lopetettua äsken. Digimon World Next Order kohta läpi. Oh. Eikö se Digimon World, oliko se tuota Pleikkoa ykköselle? Onko se just se Digimoni? Se oli oikein hauska peli. Mä en vaan ymmärtänyt siitä oikein skidinä paljon mitään. Joo, se Next Order on saman tyylinen kuin se okay. Digimon World, joka on PS1. Joo. Sinne meni. Näin helppo se on. Terve! Täällä on bileet menossa. Mä tulin mukaan. Mindrick olisi voinut toimia tässä kohdassa, jos olisit vaan tuosta ovesta mindrickannut ne. Siellä on Shelly-generaattori. Nyt olisi muuten kiva mennä sinne Tusken Rider-mappiin uudestaan näillä kaikilla uudella skillillä. Ei voi siis muuten vittuilemaan Tusken Riderit. No se Order myötä enää pääsee yksin pelimekaanisina. Juu, nyt vain kerralla kahta Digimonia kasvatetaan ja olen todella tykännyt. Okei, onko se siis joku niinku fanien tekemä peli vai onko se ihan virallinen? Virallinen. Katsotaan, hyppiinkö tuo tuolta alas. Mitä? Juu! Kokeile vähän liikkuis leidestä, koska kato, jos ne tekee jotain hassua. Ne aina jotain pelleilee mun mielestä. Mä pelkään sitä, että jos sä hyppäät tonne, niin sit toi force pushaa sut alas. Have you guys played in inversion and stream? Mitä sitä on? No. What console is it? Or is it a PC game? Nyt vielä se jetpack-pelli. Terve! Ja force grippaa se. Pidä vaan pohjas. Ei, älä heitä sitä, kun se lentää kuitenkin. Eikö sitä pysty? Ei. Okei. Aina ongelmia noita jetpack-apinoitten kanssa. Mäkin vihasin niitä aina. Wii. Yes. Uusin Digimon-peli Bandai Namcolta, ensimmäinen maailmanlaajuisesti julkaistu Digimon-peli miltei 10 vuoteen. Okei. Okay. Refresh the page. Alright. Eikö se Vitali alun perin julkaistu? Vitalle? Eikö se ole aika kuollut käsikonsoli jo? Mullakin oli se, mutta mä menisin aika nopeasti pois. Vielä se, pihisee. Niin, henki pihisee. Terve. Kato sitä tykkiä.
näyttää toivon niin parhaiten. Seuraava, just se. Osalta sillä vaan. Hyvä. Vittu. Hyvä osuma. Mun sillä perusammuksella vaan. Panokset loppuu. Seuraava Gidimastriille sillä pollasin. Ja mun mielestä se oli ihan hyvä se, mikä oli pleikka ykkösellä. Ja tää on siis tyyli samanlainen kuin tää uusi. Se on vähän niinku Pokemon mulle. En ikinä pystyisi Digimoni tai Pokemonia katsoa enää telkkarista, mutta kyllä niitä pelejä pystyy pelaamaan. Miten ne ei pysty? Ei liian. En mä tiedä, siis sitä katsoo niin paljon pienenä ja se on vähän liian ehkä lapsellinen mun mielestä. Ai ja, myös sitä varmaan lapsellinen. Ei, se on liian, ei se on lapsellista, jos sitä katsoo, vaan tuot, no, se on ihan kukin oma mielipide. Siis se on liian tiiäksä selle överi, että hei, me mennään tonne ja me päihitettiin se. Wuu, tiiäks sellaista juttua. En mä nyt tarkoita niinku silleen, että niin henkilöt, jotka katkoo sitä, on lapsellisia, vaan niinku... Onhan ne tavallaan sitä. Niin omasta mielestä se on niinku silleen itselleni niin liian lapsellista. Digimon on ainakin vakavempaa minun mielestä. Joo, onhan se vähän vakavempaa munkin mielestä silleen. En mä oon niitä uusimpia Digimonia kattonut, mä oon vaan kattonut sitä alkuperäistä. Ne on tosi hyviä. Nää uudet vai? Joo. Okei. Okay. Mä oon vaan se alkuperäisen just nähnyt. Joskus aikoina. Noin. Heitä sinne alas. En mä tiedä kuoleeksi sinne. Juu! Varo yritet et ite liuu sinne. Kato siikkeretä rea. Mä en vaan pelkäsi, että tuolla on joku rotku. Ei siellä ole. Mä kyllä luulin. Oi oi. Siellä on toinenkin. PS1 Digimon-peli oli kyllä nannaa. Ei vaan niin nuorena tajunnut, plus kielimuuren, jota ei se kovin pitkälle edennyt. Mutta ehkä joku päivä hankin sen ja pelaan sen, koska löytyy PS1-konsoli. Ja Pokemon Blue oli eka peli, jonka läpäsin elämässäni. Aha. Mullakin oli Pokemon Blue. Mullakin oli se Game Boy Colorilla. Ensi viikolla on ehkä sitä striimaa sitä, mutta perjantai olisi yhteistriimejä tiedossa energiapullan kanssa. Hänen luokse kun menen. Markun luokse. Dodi. Aitan hostit kanavalleni siihen aikoihin, niin tervetuloa seuraamaan linssa. Ok. Itse ei hirveästi nykyään striimejä enää seuraille. Eikä oikeastaan ollenkaan. On jäänyt niiden NES-retkuaikojen jälkeen aika hyvin. Nuo vaan seisoo niin kuin jossain nurkassa tuijottaa seinää. Nykyään tulee vähän enemmän striimejä koteltu. Mitä? Nykyään tulee enemmän striimejä koteltu. En mä muista milloin mä lopetin NES-retkuttamisen. Olisiko ollut 2013 ehkä, kun mä lopetin. Olisiko ollut aiemmin jo. Sitä varmaan siitä ovesta mennä ulos, mikä on takana. No älä. Jaha, no niin. Pysh! Eikö se just seivannu? No ei sitä kauaa tätä varmaan. Ufo. Täällä on vielä tää yks kultitissi. Kultisti. Mulla on force powerit niin alhaalla. Okei, pysty hyppää. Joo, ne vielä. Ahaa, ne on kaksin kautta. Moks. Varo takanas. Mene ehkä ylöspäin, niin se on. No niin, ainakin se lähti.
Vittu se. Button mashia. Noin, hyvä. Hyvä juttu. TV Star Wars Pimeä uhka. Joo, no. Sehän tullut tota noin. Nyt on sunnuntai, niin hän alkaa tulemaan. Oho, pussi. Aika hyvin odotti nurkassa kummatkin. Puss. Jos se hyppää, niin kannattaa pussa. Vittu. Opeta. No. Pelkkä on siispä auki. Niin. En hirveästi telkkari kyllä nykyään katso. En minäkään. Pitää nyt välillä, kun muijalla on telkkari päällä, niin tulee katsottua. Yksi jäi tappumatta. Eikö sun pitänyt sinne mennä äsken, missä olit? Ahaa. Niin vähän sekas. Kannattaa varoa, ettei niitä kultisteja tulisi. I got bored the other day and made an energy, melee and tech-based shock trooper built in Fallout 3 and New Vegas. Okei. Okay. Aha. Alright. Stormtrooper kustaa. Oi, varo. Varo nyt. Varo. Jot tulee lisää sieltä pidemmältä, mitä läskimelleen. Miksi toi menee laavaa? Pystyykö noin kulkee laavaa? Se menee oikkariin. Uimatunnit. Kato ne, siellä se menee. Vaarallisia. No vaarattomia. Ei oo enää ammoa. Hiilaa vähän se. Voisi lainata kirjastosta sen Star Wars Episode 7. Jos toi nettisivu, mistä voi lainata ja varata, niin toimisi. Ai tuo Helmet, kun sen nimi on ainakin Uudellamaalla. Se on mun mielestä ihan hyvä, mutta siinä on vähän niin kuin käytetty uudestaan sitä nelosen niin kuin tuota storia, mutta tuota noin se nyt, siihen on nyt semmoinen periaatteessa pointti, että se ihme Kylo Ren on vähän niin kuin Darth Vaderin semmoinen fani ja sitten se Snoke niin on vähän kans Imperium fani, niin se nyt vähän ehkä selittäisi sitä, mutta tiedän nyt sitten. Mitä eikö toi toimi noihin? Ei tässä toki mulla laita granaatteja. Varo. Mihin ne on menossa? No, lähes varmaan K-kaupassa käymään. Mutta piknikille menossa. No, piknikille. K-kauppaa. K-kauppaa kennatsoja.
Ei vittu, tai jaksata tänään enää taistella Imperiumin puolesta enää yhtään. Eikö se jaksa niitä? Hyvä taktiikka vaan lähtee menee. Mitä niitä nyt tappamaan? Mulla on tosta Star Warsin pimeästä uhasta PS1-peli. Se oli niinku oikeestihan se on aika niinku suht paskapeli, mutta nostalgisesti se on oikeesti tosi hyvä. Mä ite hakkasin sitä joskus kaverin luona PC:llä. Se oli silloin hyvä, mutta nyt kun sitä niinku pelaa, niin se on aivan paska mun mielestä. Mutta nostalgia on vähän tommonen, että se tahtoo sitten joskus tehdä peleistäkin semmosia suht pelottavia. No vittu mei. Oho, sinä käytät kaikki forset tuohon. No mitä vittu, varmaan se voi kesken sinun liikkeen tuon tehdä. Nimeä sun forset. Sitten kun saa sen katsottua, en ole vielä nähnyt. Ai jaa, okei, mä luulin, että sä olit nähnyt. Mä olin tottunut, että kaikki on nähnyt jo sen seiskan. Oli Roach Vanikin tosi hyvä. Siis se kolmosen ja nelosen välissä oleva elokuva, mikä nyt on leffateattereissa ja ensi kuussa tulloo siellä oli Heltback muuten. Niin ensi kuussa tulloo Blu-raylle ja se on nyt jo ennakkovarattuna. Regenerator build. Okei. Okay. Se on aika mä voisin veikata Jouni, että niin se voi jossain vaiheessa olla aika helvetin arvokas pelikin. Ei sentään ole Star Wars Masters of Teräskäsi peli. Se on aika hyvin. Se on ihan paska peli, mutta se on rare. Miksi se on niinku... En mä tiedä, miksi siihen on laitettu se suomalainen nimi. Siinä lukee kyllä Wiki. Masters of Teräskäsi on sen pelin nimi, mutta mä en vaan tiedä, miksi siihen on laitettu suomen nimi. Tai suomalainen nimi, mutta siihen oli kyllä joku selitys siellä Wikipediassa. Joku Martial Arts juttu vissi, en mä ole varma. I don't need any steampunks. I'm not familiar with Fallout games. Onko se sun perässä nuo muut? No. Jouch. Ne tulee enemmän strengthiä, kun niillä on toi punainen juttu päällä. Joo. No. Mindrikkaa noin paskia sitten tällais. Mä en trikkaa sekin siellä. Mitä, pystyykö se kultistin mindtrikkaamaan? Niin. Jaa, se noin. That works. Vittu noita taas! No mene sinne juoksevaan sinne toiselle puolelle, niin ei tarvii välittää. Ei se varmaan sinne sisälle tuu. Jos se Roach Wankin ajattelin, kattoa. On tosiaan vasta nähnyt episodit 1-6 enkä muuta elokuvaa kerran. Eksyin katsomaan jakson Clone Wars on Never Again. Se riippuu kans hirveästi mikä jakso. Se Clone Wars on tosi suosittu ja tunnettu. Ja itse ylistän sitä yli kaiken, sitä TV-sarjaa. Se on riippuu oikeasti, että mitä katsoo. Jos vaan katsoo yhden jakson ja päättelee siitä sarjan, niin ei siinä nyt hirveästi järkeä sinänsä ole, koska niitä jaksoja ihan perkeleesti ja siellä on arkkeja ja no pieni nyt spoileri, niin Darth Maulki on elossa, ei kuollut siis ykkösessä. Niin sekin tulloo siinä takaisin, että siinä on oikeasti tosi hyvät jutut ja George Lucas on itsekin ollut tekemässä sitä sarjaa. Se kausi ykkönen on kaikista surkein, mutta se on silti tosi hyvä. Hiilaa vähän itteensä.
Don't attack enemies that are using force rage. They are invisible to all standard attacks till it ends. Best way to deal with them is keep your distance or drop them off a cliff. Joo. Eli jos niillä on force rage, niin ei kannata hyökkää niihin, vaan nakkaat ne alas johonkin tai sitten väistelet niitä niin kauan, että niiltä loppuu se. Thanks for the suggestion. Laatu tai ei tietenkään ole mikään laatu tai, mutta se, että se kuitenkin niinku, kuitenkin se on tehnyt 6 hienoa leffaa, että sekin, että se on ollut tekemässä sit sitä Clone Warsia, no niinku ykköskausi on vähän niinku kaikki sanoi, että se on se huonoin, niin siinä on aika paljon niitä fillerimäisiä jaksoja, mutta kyllä se toisesta kaudesta lähtee käyntiin oikein hyvin ja mun mielestä toka kausi on kaikista paras, mutta yleisesti kaikki sanoo, että vitoskausi on kaikista niin kuin paras, mutta se, pitää, se on vähän semmoinen sarja, että sun pitää oikeasti olla kiinnostunut Star Warsista, että sun kannattaa silleen niin kuin katsoa sitä. Et jos tykkää kaikista elokuvista, niin kyllä siinä tapauksessa kannattaa vilkaista. No täällä taas. No pitääkö sun mennä siinä hissillä? Sarjan tarinaa ja tuota juonta muuta. Piirtotyyli grafiikkaa vaan ne iske. Aa, okei, no se selittää sitten. Siis tuota, joo, siinä on vähän semmonen, no jos sitä vertaa nyt vähän tähän uuteen Star Warsan, ja, eli Star Wars Rebelsiin, niin tuota noin, se Rebelsihän on ihan yksinkertainen verrattuna tähän Clone Warsiin. Et Clone Warsissa on enemmän kiinnitetty huomio yksityiskohtiin. Rebelsissä taas on semmonen pyöreä graffapelleily laitettu, että se on semmoinen vähän yksinkertainen. Aika semmoinen perus. Joo, se on vissiin vähän Disneyksi laitettu, niin sanotusti. No, mitä sun pitää nyt tehdä tässä? Onko se mennyt vahingossa vaarean suuntaan? Sitten laavakohan jälkeen piti mennä sinne. Ja mikä on tehtävä? Mikä tehtävä? On sama vanha. Imperial Power Facility. Okei. Pitääköhän sun vaan koko ajan mennä alemmas periaatteessa? Mulla ei oikein ikinä ollut mitään ongelmaa periaatteessa sen animaatiotyylin kanssa tai silleisen grafiikan kanssa, mutta sitäkin pitää ymmärtää, että se on 2008 tullut eikä nyt silloin ollut mitenkään parasta animaatiotyyliä, jos se nyt vertaa johonkin niin kuin oikeasti kunnon pelin trailereihin, mutta jos sä tekisit sellaisella animoinnilla niin kuin sarjoja, niin jumalauta sinä kestäisi ikuisuus. Että niilläkin oli aikarajat ja budjetit kuitenkin. Hyppää tuonne katolle, katso, pitääkö sun mennä sinne. Pitääkö sun painaa täältä jotain nappeja? Tai mennä siitä vaikka läpi. Siinä oli toinen ovi. Mutta Clone Warsissa on aika paljon niin sanotusti fillerijaksoja kuitenkin. Jotkut siis pitää niitä fillerijaksoina. Mun mielestä tämä fillerijakso on silloin fillerijakso, jos ei silloin periaatteessa mitään tekemistä main storyn kanssa. Mutta jokaisessa niin sanotussa fillerijaksossa on myös joku pointti main storyin. Että sillä on aina jotain yleensä tekemistä. Ainoa oikeastaan oikeasti niin kuin fillerijepisodi on se, että R2-D2 ja C-3PO hakee jotain kakkuaineksia kaupungilta. Mutta siinäkin taisi olla joku pieni pointti. Joo, oikeastaan siinä oli, no mä en sitä spoilaa, mutta siinä oli kyllä yksi, mikä liittyi päätarinaan aika vakavasti. Ei ollut sekään jakso. Se olisi ainakin ollut semmoinen täysin filler-jakso, mutta siinä olikin se yksi juttu. Kakkuaineksia. Oi vittu. No niin tänne justiinsa. Siellä joku vielä latailee sua. Kato, ampu sitä selkää. Kato. Kato. Kauan se kestää, että se kuolee. Ai. Voiko ne niinku olla kuolemattomia toisiaan kohta? Varo sen, että tappaa sitä kohta.
Hei. Sulla on vittu mitään. No. Olen ollut aina Batman-fani sieltä 90-luvulta lähtien, ja Batmanin tuotannosta löytyy kanssa sellaista animaatiosarjaa Batmanista, mikä ei maistu sen piirtoyrin takia. Sama on käynyt Pokemonin kanssa, kun tämä uusi sarja Sun and Moon alkoi, että ei maistu piirtoyrintä. Se on oikeastaan ainut asia, joka pitää mut jostain piirtyssä erossa. Mutta kyllä mä paljon saan nautintaa, kun näen ne, missä on mukava piirtotyyli. Joo, no se selittää kyllä ihan hyvin, että minkä takia et pysty sit katsomaan Clone Wars. Ja Batman noista sarjoista, niin mulle taitaa olla ongelma sen, oliko se 2003 Batman-sarjan kanssa siinä piirtotyylissä. Mutta mikä se oli, Batman of the Future, niin siitä animoinnista mä tykkäsin. Ja sitten ihan tää perus Batmanin Animated Series oli loistava. Se 2003 taisi olla ainoa periaatteessa Batman-sarja, minkä on mulla ollut ongelma, mitä mä oon nähnyt. Tai niinku kattonut edes vähän aikaa. Joo, mutta aina pitää. Onko se varma, eikö sun pitää ottaa sitä hissiä ylös? Justa sä tulit sieltä laavapaikasta, eikö tullutkin? Tuli. Ollaanko me hukassa? Se on vähän kuin musiikkia. Että jos yksi bändi, artisti, jolla on hyviä biisejä, vaikka 10 kappaletta, niin ei tarkoita, että sen kaikki biisit olisi hyviä. Niin, ei tietenkään. Ei, siinä DC on poikkeus. Se on joku bändi, mistä mä tykkään melkein kaikista biiseistä. Tai oikeastaan, mä voin sanoa, että mä en oo kuunnellut sitä uusinta levyä. Niin siitä en osaa sanoa, mutta kaikki siihen, no ainakin Steve Hopper lippilevyyn, niin kaikki on hyviä. Olisikohan nyt kaikki sitten siihen Black Iceinkin? No sanotaan, kaikki 70, siitä ihan alusta asti, niin 2000-luvun levylle asti sen Steve Hopper lippilevyyn, niin on hyviä, mutta sen jälkeen tullut on vähän paskaa. Yksi bändi, millä olisi kaikki biisit hyviä. Aelstorm. Aelstorm on hyvä. Silloin kaikki biisit hyviä. Se on tuokin on taas tommonen mielipidekysymys. Niin on. Älä nyt mene backtrackkaan, nyt se menee taas takaspäin. Tää on helvetin iso maa. Tosi laaja. Vai ei tästä pääsikö? Ei, mutta sun pitää mennä niin pitkälle kuin mahdollista tuota laavaa pitkin. Pitää mennä tuonne sillalle ja sitten hyppää siitä. Tuohon kivelle ja sitä pitkin sitten. Vaihtovirta, tasavirta, ACDC, kyllä. Näin on. Ja niin se bändi sai sen jonkun kitaristin siskon pesukoneen takaa sen bändin nimen. Jos mä muistan aivan oikein. Mun mielestä taisi just olla silleen. Eli Angus Youngin ja Malcolm Youngin siskon jonkun pesukoneen takaa sen ACDC-nimen bändille. Jotenkin tälleen oli. Sitten sieltä ovesta sisälle. Vaihtoehto tasaverta. Täältä pitäisi periaatteessa mennä. Pitäis vaan joku ovi tai jotain. Voin minäkin tulla etsimään sitä. Niin, tähän ei se vuot. Lauta, päästäänkö mitään? Niin, se on asia erikseen sitten. Mä oon kuullut ton saman tarinan, mutta laite on ollut nauhuri, imuri tai kitaravahvistin. Pesukoneen kuulin ekaa kertaa. No se on joku noista. Mä en tasoimme tarkkaan muistamaan viimeksi teininä lukenut mun mielestä siitä, niin siitä on vähän aikaa. Silloin fanitin kovasti kyseistä bändiä. Tykkään edelleen bändistä. Pitääks hyppää tonne? Ettei sun pitäis mennä tämän maan alkuun, mikä on tossa oikeastaan nyt sun alapuolella. Tuon ringi. Ei kai.
No ei siinä ainakaan kannata lähteä hyppimään, että jos sitä mietit. Ei. Vittu. Helpostihan se onnistuisi googlettamalla. Jos nyt sitten googletetaan. Google on ystävänsä. Yritä ees. Anteeksi, että olen paskapelaaja. Ei kun se on ompelukoneesta. Eli Angus Youngin ja Malcolm Youngin niinku siskon ompelukoneesta on tullut. Siellä luki AC/DC. Onko se sen merkkinä? Ei, kun se tasavirta jatkovirta, se varmaan se sähköinfo, mikä nyt on elektroniikan kaikissa takana yleensä, niin siinä varmaan luki tuo. Tapaas se. Tuottaako jetpack-tyypit päävaivaa? Ei. Mä oon aina vihannut noita. Lataan vaan täysillä nyt sitä. Just noin, hyvä. No niin. Ei! Ei se tappaa sut vittu. Ei laa. Se tulee perään. Ei saatana. Tuokin on uusi selvispä. Batman Beyond on ainut Batman-sarja, mitä en ole kattonut. Hetkinen. Kaikki muut kyllä leffoista suurimman osan. Tuli muuten näin tässä samalla mieleen, että Suicide Squadista on tehty myös animaatioleffa, joka oli aika hyvä. Sen nimen Assault on Arkham. Joo, me taidettiin katsoa se Teemu joskus. Olisikohan oltu meiltä, kun katsottiin se. Siinä oli pikkasen Batmania, mutta niin se oli muuten vaan se Suicide Squad. Joo, se oli mun mielestä parempi kuin se live action leffa. Se oli oikein mainio. Se oli Netflixissä. Se taitaa ehkä olla vieläkin Netflixissä. Mutta kannattaa se Batman Beyond katsoa oikeasti. Se on tosi, tosi hyvä mun mielestä. Se on tosi synkkä. No vittu, kaikki Batmanit on vähän synkkiä, mutta tää on oikeasti niinku synkkä. Se Batman Beyond. Onpas tää pitkä mappi. Muutenkin mulla on enemmän alkanut tykkää DC-komiksista kuin Marvelista sen jälkeen, kun Disney osti sen. Muutenkin vähän kääntynyt tonne DC:n puolelle. The mission I'm up to. Alright. Do you know where the fuck we should go? We're like completely lost. We don't know where to go. Just running in circles all the time. Tapas se nyt vittu. Jätä sitä force lightingia, kun se on siellä sisällä, niin se ei pääse pakenemaan yläilmoihin. Sähkötä se takaisin sisälle. Kato, kun noit käy muuta, se on hyvä, jos on katto vastassa. Mene vaan sinne sisälle. No niin, aikaa vievää tappaa tommonen apina. Täällä on se pakko olla. No nyt. Noin. Nyt se ei vaatka, tosi että sun tarvitse taistella sen kanssa. Nope. Okay, I think we are on the right tracks again. We killed that damn annoying jetpack trooper. Bye bye. Oh man. Ronny. Älä nyt varo sitä. Eli force grippaa ja nakkaa sitä tonne. <tos->
What the hell just happened? The guy just ran in from on a door and just flew down. Oh shit. No ainakin sehän seivasit sen saakelin mulkku jetpack tyypin jälkeen. Se pitää mennä sinne. The guy just ran into the room and fell down. I think he was some kind of cultist force user. Artificial intelligence. No niin, vähän. Huh? Ei mene enää. Hiiliä peli. Ja tietenkin se käytti sen erikoiskyvyn. Ehkä mä voisin yrittää sen kattoa sitten. Mutta joo, toi Assault on Arkhamun loistava ja DC-fanipoika olen itsekin enemmän kuin Marvelin. Sitä live action Suicide Squad-leffaa en ole vielä nähnyt, mutta ajattelin kattoa joskus, että miten huono se onkaan. BTV, ne tekee nähtävästi uuden live action elokuvan, joka sijoittuu siihen hupsuun 60-luvun TV-sarjan Batman Return of the Caped Crusaders. Okei. Juu, Gotham TV-sarja on aivan loistava. Juu, Marvel jäi mullakin sitten pois jossain vaiheessa. Mun isoin ongelma Suicide Squadissa oli se, että siinä oli aivan liikaa niinku musiikkia. Siis kun mun mielestä kuuluu niinku musiikki olla sellaista, no esimerkiksi nyt Star Wars-elokuvissa on semmoista klassista eeppistä niinku elokuvan musiikkia, mutta Suicide Squadissa käytettiin niinku kaikkia tavallisia niinku rock-biisejä. Ei sillä niinku biisivalinta olisi ollut huono, mutta kun sitä oli liikaa, sitä oli niin helvetisti. Siis aina kun tyyli alkoi uusi skene, niin tuli joku helvetin vittu biisi. Niin se oli niin, jotenkin niin ärsyttävää. Se niinku silleen, että miten niinku voi pilata elokuvan niin pahasti joku musiikki. Itsellä ainakin niinku pilasi ihan täysin. Siinä oli aivan liikaa sitä musiikkia. Noin. Nyt ollaan ainakin oikealla jäljellä viimekin. Nakka alas se. Vaites. Ainut Marvel-leffoista, jotka satun katsomaan, on Spider-Man, muuten ei oikein houkuta. Mun mielestä se maku niistä elokuvista on mennyt joskus 2010 jälkeen aika kovaa tahtia, mutta mitä mä oikeasti suosittelisin katsomaan, vaikka en hirveästi enää Marvelin ystävä ole, niin on se Daredevil-sarja, joka on tullut Netflixiin. Se on aivan helvetin loistava. Sen suosittelen kuitenkin katsomaan. Elokuvista en oikein osaa suositella enää mitään. Mitä nyt noista uusista Marvel-elokuvista on nähnyt, niin en ole oikein tykännyt. Pylly! Se Daredevil-sarja on mieletön. Mad Max Fury Road. Onko se nyt uusemmin? Joo, se on. Se oli hyvä leffa. Joo, minunkin mielestä. Mä oon muutenkin niistä aiemmistakin Mad Maxista tykännyt. Mulla ei vaan oo sitä uusinta. Mulla on ne kaikki vanhat kyllä Blu-rayilla, mutta mulla ei sitä uusinta oo. Mut mä oon kattonut kyllä sen Netflixistä. Se oli oikein mainio. Find Rush Penin. Find Rush Penis. Löytä penis. Find Rush Penis. Senkin penis. Et käytä hissiä. Päästään hissiä käyttämään. Hello guys. Lopeta. No niin. Hyvä. Sitten kun se on voidaan nopeasti sitten takas pussiin. Tai Force Lightningkin toimii. Joo, Daredevil tosiaan, se onkin kattonut. Oli loistava. On vaan nähtävästi unohtanut sen. No mäkin meinasin unohtaa sen tossa.
Mulla oli jossain vaiheessa tosi paljon noita kasari- ja ysäri-Marvel-sarjaksia. Teemu varmaan muistaa, kun mä joskus näyttänyt ne. Se hirveän läjän Marvel-sarjaksia, mitä mulla oli. Oli täältä DC-sarjaksiakin siinä. Joo, on. Ja ne on lähtenyt myyntiä, että sitten kun meni se Marvel-kiinnostus. Kyllä siinä lähti samalla parit DC-sarjakset kanssa. Ha. Leffakin ihan katsottava. Niin se, missä Ben Affleck näyttelee sitä, siis se 2003 Daredevil. Se on mun mielestä aika hyvä, vaikka monet haukkuu sen. Oon kahtunut. No sinne sun pitää mennä. Näyttää helvetin tutulta paikalta. Tää pitäisi tulla kultista. Vai tuleeks tuo... Jos tuo tulee, niin nakkas sinne laavaa. Jos tulee. Niin. Joo! Nakkaa kultistit laavaa. Ai. Ai sieltä tulee force lightingia, pistä takaisin. No niin, siinä sekin. Koska siellä on, siellä on se force rage. Sitä ei pysty tappamaan silloin. Hei hetkinen, ota low checkpoint. Sehän on checkpoint siinä. Siinä kohdassa, mun mielestä. Low checkpoint sieltä kulmasta. Oliko tää lähempänä vai pidemmällä? Enteri. Okei. Okay. Itse sitten tota, niin noista DC-sarjoista, mikä voi vähän tulla yllätyksenä, että mä tykkäsin tosi paljon Batman the Brave and the Boldista, vaikka jotkut pitää sitä vähän pellenä, mutta mun mielestä se oli oikein niinku semmoinen periaatteessa niinku lauantain niinku aamun murokulho TV-sarja, mitä voi katsoa niinku semmoisen aamuna periaatteessa. Tosi hyvä mun mielestä. Ja sitten tota noin tuo Justice League 2003. En tarkoita sitä, oliko se Justice League Unlimited. Sitä Unlimitedista en oikein tykännyt, mutta se alkuperäinen Justice League TV-sarja 2003, niin se on oikein mainio. Siitä on tykännyt. Sinne vaan. No niin, mennään itsekin sinne. Mennään itsekin sinne uimaan. Joo. Just se ei vasta. Mun mielestä Batman ja Brave and the Bold oli ihan helvetin koominen sarja. Siis siinä on niin paljon kaikkia random DC-sankareita ja jotenkin kaikki oli niin helvetin koomista ja silleen. Mutta siinä oli mun mielestä yksi... hero, tai ei hero, se periaatteessa bad guy, mistä mä tykkäsin, oli semmoinen kuin Equinox. Mä en ole missään muussa DC-sarjassa nähnyt sitä Equinoxia kuin siinä. Mä tykästyin siitä tosi paljon. Se on semmoinen ihme balanssityyppi, joku Yin ja Yang-tyyppi. Tosi, tosi hyvin kirjoitettu oleva hahmo, mutta sitä ei ole näkynyt missään. Varo nyt sitä Force Rage-apinaa sitten. Siinä vaan heittelee. Force Light tänne. Vittu, toi on ärsyttävää. Just. Joo, näillä HP:illa. Juoksin vaan mitä pakoon. Bonkas se toinen. Varo nyt, varo, se on kuolematon. Sopivasti medpacki. Moro, sillä on taas se paska päällä. Ei kuole. Pojat uimassa. Uimassa. Sitä force lightingia taas. Saa vähän damagea noille. Oi. Hyppää tonne ylös. Sillä katossa on semmonen paikka, mihin voi hypätä. Ei jaksa! Se on vähän aikaa juosta, niin kun jaksaa hypätä sinne. No nyt ehkä. Oi. Mä tulee mukaan! No helvetti! Sitten uimaa.
Pojat menee uimaan. Pistä force lightingiin niin nyt. Noin, hyvin kimpos. Noniin, sinne juuri siihen suuntaan luulisin. Muistatko, tulitko täältä? Et sä tainnut täältä tullut? En. Jos Limsa olisi tarvit sivun, mistä katsoa noita sarjoja, niin on semmoinen kuin Kiss Cartoon. Sieltä voi katsoa tuommoisen piirrettyjen, niin muutenkin siis Marvelin ja DC:n ystäville, jotka haluaa katsoa jotain animaatioelokuvia tai sarjoja, niin Kiss Cartoonista löytyy yleensä. Kisscartoon.se. Kiss. En mä sitten tiedä, miten sä Linsa-Olasti tykkäät tuosta Star Wars Rebels-sarjan animoinnista. Kannattaa vilkaista se. Se on noin tapahtumat kolmosen ja nelosen väliltä. Et Rebels-sarja on just ennen Rogue Onea. Et se kannattaa toisaalta katsoa, ehkä jos tykkäät sitä animoinnista. Se Rebels-sarja tulee nimenomaan just ennen Rogue Onea. Niin se olisi ihan hyvä katsoa. Itse kyllä tykkään sitä animoinnista, mutta se on paljon yksinkertaisempi animointi kuin Clone Wars. Mutta niin jotkut tykkää siitä niin kuin enemmänkin jopa kuin Clone Warsista. Se on semmoinen GameCube-graffan tyylinen. GameCube? Joo, GameCube-graffan tyylinen. Semmoinen pyöreä graffane TV-sarja. Se silti tippui valomiakka. Onko se räjähde? Se taitaa olla räjähde, se laatikko siinä. Mihin helvettiin tässä nyt pitää mennä? Liikaa ovi jo. Okei, ne on lukittu. No sinne sitten. Varmaan puhun tässä yksikseni. Pyöriikö toi striimi vielä? Pyörii. Okei. Kai. Kyllä ne valittaa katsojat. Valittaa. Saatana, se ei pyöri. Täällä ei pyörikään striimi. Stormroopereita. Sanokaa vaan, jos ei pyöri. Niin. Niin mä korjataan. Niin, ei kai kuulis sitä, se ei pyöris. Varo, tuolla on rocket launcheri. Miksi se ampuu noin läheltä? Tyhän. Sinne vaan. Puhun varmaan yksikseni täällä. Ei tuu vastasta. Meni poikki pari kertaa. Taas pelittää. Ahaa, okei, no se selittää. Vittu, mä oon taas hölöttänyt täällä ihan yksi. Team Sahollistille sanoin, että Batman The Brave and the Boldista tykkäsin, vaikka kukaan ei sitä tykkää. Se oli jotenkin helvetin koominen sarja. Ja sitten mitä Justice League 2003. Tuli pistää perseeseen. Et muuten regenereittää yhtään ammoa siinä. Mitäs se nyt oikein poikki menee sitten koko ajan? Ei, no toimi loistavasti. Jotain randomia nyt tapahtuu. Siellä on kyllä YouTubessa laitettu hirveästi mielipiteitä tuohon Niilo-videon. Se nyt on ymmärrettävää. Mutta ihan hyvää kommenttia on tullut ja kritiikkiäkin. Paskaakin on tullut niin kuin näistä tästä meidän videosta, mutta se on niin kuin just sitä, ei me nyt pelkkää siis paskaa haluta, mutta niin kuin se on hyvä, kun tulee se kanssa sitä paskaa. Että ei nyt pelkästään niin kuin hyvää pidä tulla. Ja tällä näkyy tuo striimit. Niin, mutta ei se nyt niin kuin, se just pointti periaatteessa oli tässä videossa, että saadaan muidenkin mielipiteitä. Muuta kuin siis meidän Jossi. Ja siis meidän Jossin mielipiteet hän periaatteessa oli spekulointia enimmäkseen. Siis ainoat niin kuin varmat asiat oli ne, mitä Niilo on itse sanonut. Et me nyt vaan spekuloitiin siinä videossa niin kuin näitä juttuja, ettei mikään varmaa. Ja mä ajattelin, että
Oi vittu, se on se Dark Force Power, on niin paha. Tai se Dark Rage. Mutta niin, kuitenkin niin. Ehkä tämän striimin jälkeen, kun en mä nyt ehkä enää tähän kelloaikaan vittu Niloissa soi. Eiku vittu, sehän on hereillä koko ajan. No mä voin yrittää soittaa Niloille tämän striimin jälkeen ja kysyä vähän sen mielipidettä siihen puheluun ja että onks se tota niin kuunnellut sen ja... Mitä vittua? Se on kovis, heitä se alas. Perisistä. Jos tässä näitä kommentteja vähän luen, kun tai välillä aina ilmoita sähköpostiin, että tuleeko sitä kommenttia, vaikka mä oon ottanut sen. Onko tästä aitoa tubettamista? Niin. No kaipa se taitaa olla jotenkuten. Ja räiskin. On tullut niin paljon kommentteja vittu, että mä en pysy oikein hirveästi perässä enää. Mä koitan kyllä kaikkeen vastaa. Onko teillä kans näitä hauskoja kommentteja? Niin, ei oo tupea tää. En mä tiedä kuoliko ne, mutta... No kyllä mä luulen. Onks ne siellä? No varmasti kuoli, ei nyt saatana... Varmasti? Varmasti kuoli. Olipas töitä kullitissa ei tule. Tse. Prrkele! Niinpä niin. Tää on tube, he. Sairon yritä ees. Limsaulisti sanoo. Pirun pitkä viive näissä kommenteissa, 21 sekuntia. Oho! Jopas jotakin. Onko se nyt sitten, no ei se nyt niin paha ole kuin mitä se voisi olla, mutta... Päivittäkää striimiä. Päivittäkää striimiä, eli refreshatkaa. Häffi tosta niin. Vidusti. Jouni Hirvi, oli käynyt toi Koffin kolmonen heittämässä hyvän kommentin tonne meidän videoon. Oli heittänyt, että jahas, että siellä taas sitten jotain niin kuin, tosta meidän puhelusta Ossin ja Teemun kanssa, niin miten se meni?
MC Kaulaparta ja DJ Heavy Autisti ja sitten Tippateen veli. Oli kyllä ihan vitu hyvä. Toi pitää heittää johonkin sinne meidän kanava-infoon. MC Kaulaparta ja DJ Heavy Autisti. Tu mä putosin, kun mä luin sen ekaa kertaa. Se on ollut koko ajan eilenkin. Ai jaa. Mitenköhän siinä netissä nyt vittuilee sitten? Onko siinä palkit kunnossa? Onko kolme palkkia täynnä tuossa luotassa? On. Okei, outoa. Peli lagaa. Eikö sun pitäisi sinne mennä? Tuu force lightingin perseeseen. Kohta se kuristaa sut. Force lightingin. Ei saatanan. Noin. Tää on jännä. Kyllä se eilen toimii ihan hyvin. Ei sitten riippu niinku, voiko se riippuu sitten niinku katsojasta et sen netistä? Voi kai se jotenkin, mutta no, en tiedä. Kai. Mä en nyt tiedä, se voi ehkä kuitenkin johtuu meistä, mutta 21 sekuntia. Se on aika paljon silleen. Tosi pitäisi hirveästi mitenkään haitallista olla, ellei halua nopeasti niinku replaya jo. Katsotaan nyt, kuinka kauan siinä kestää. No kyllä siinä aika kauan kestää muuten, kun nyt vertaa tota. Joo, kyllä siinä aika kauan. Aika kauan menee. Mutta en mä nyt sitä tiedä, että... Kommentit tulee toki heti tuohon Twitchin chattiin, mutta teille luettavasti... Eihän mä välttämättä heti niitä lueta. Niin, eihän mä välttämättä nyt heti niitä lueta, mutta mä nyt koitan... No Limsaholisti pisti nuolen ylöspäin, eli kyllä se vissiin sitten pitää paikkaansa sitten, että ne tulee... Tiedän nyt sitten kauan tossa kesti. No. Kyllä mä vilkasin koko ajan. Heti kun toi kommentti tuli, niin mä vastasin kyllä siihen. Eli toi no. Limsaholistin tuo arrow ylös, niin vastasin siihen saman tien. Koitan vähän pitää silmällä tuota chattia tossa. Mitä se mennä tulle keksii? Tyhä. Ai. Oot säkin. Älä nyt käytä sitä ainakaan enää. Toi on kovis. Mihin vitu suuntaan? Väärä suunta. Sinne juuri. Force lighting samantia. Posaat samantien naamarille. Noin. Mitä siltä lähti käsi irti? Niin kova paha paine. Salama. Niin kova paine. Heitä siihenkin vähän force lighting. Noitten kanssa on vähän hankala taistella lähitaistelussa noin tuplamiekkatyypit. Samaan aikaan. Älä nyt vedä sitä sille. No ei se mitään, vaikka et seuraa chattia niin kuin hai laivaa. It's fine. No miksi muka vittu hai seuraa laivaa? Tiedän, että se on sanonta, mutta seuraako hai nyt oikeesti sitten sitä laivaa? Kai se niin kuin pyörii sen ympärille, jos sä oot jossain pienessä vitun kanootis keskellä vettä, mutta nyt tiedät laivaa. Yksi helppi perkelee loudia.
Pörs! Ihmi on vittu menossa. Käytä speediä. Se on hidas sitten. Hyökkäät kimppuun ja vittu läissyt niin saatanasti sitä koko ajan vaan. Nonni. Syö kaikki energiat. Teemu ottaa nyt turpaan, saatana. En ota kuin sapeellista. Sapeellista. Pysy siellä. En mä jaksa. Paina sitä nappia nopeella, helvetti. Eikö se painaa sitä nappia? Heitä se alas. Nythän sä voit heittää se alas. No. Ja kun sillä on toi suoja, niin ei kai pysty grippaamaan sitä. Nyt sä pystyt grippaamaan se. No nyt. Ei! Varo! Ei, se ei nyt saa tappaa sua. Ei vittu. No siellä. Se hiilaa itteensä vielä. Heittää kaikki vitu suojat päälle. Mistä tästä pitää mennä? Sun pitää painaa sitä nappia nopeasti sieltä. Ai täällä ei oo, mä luulin, että täällä on vittu pudotus, mutta ei ookko. Oli niin pimeetä. What color saber is that? It's either yellow or orange. It's orange. Or I don't know, if they have decided to make it yellow, it sure looks like orange in my eyes. Aha! Se sinne. Tiedättekö, mistä tulee sanonta viedä kuin litran mittaa? En tiedä, seuraako oikeasti, mutta käytin sanontaa niin kuin sitä pitääkin. Niin, totta kai sitä just kuuluu käyttää noin, ei siinä. Jouni Hirvi, en tiedä. Ekaa kertaa kuulen tuon sanon nyt tässä, ethän. Darker yellow. Yeah, that might be true. Joo, en oo kuullut kyllä, Jouni Hirvi, tuota litran mittaa. Viedä kuin litran mittaa. On pari niitä jotain niilonkin juttuja, mitä mä en oo kuullut ennen. Se hyppäs alas, näiksä? Ei vittu hypännykkä. Sun pitää helvetin nopeasti. Speediä pitää käyttää muuten. Lennun nää aheita. Tuollahan tuo seiso. Mitä se? Heittelee valomiakkoa siellä. No nyt sä voit heittää sen muuten alas. Kerropas mikä pointti sillä on, Jouni. Mitä? Pullas. Vittu. Joo, reilu peli. Voi vittu. No. Muista speed. Se ei käyttänyt sitä. Pano vaan enteri. Äläkä nyt mene sinne, juokse vaan pois, on sen olla siellä. Nurkassaan. Ja sitten hyppii ja pomppii miten haluu sieltä. Sinun pitää mennä alaspäin. Pitää hyppii tonne noihin paikkoihin, missä on noin. Sinne justiinsa. Ja palikoitten päälle. Sinne niin. Oi fuck! Jaiks! Oisitko Teemu kuullut tuota sanontaa?
Mitä? Viedä kuin litran mittaa. En oo. No ei kukaan meistä ole kuullut. Onkohan se joku Niilon juttu? Alaspäin vaan. Ei ehkä kuitenkaan sinne kannata mennä vielä. Se on vähän tuonne kannattaa ponkasta. Sinne just. No niin, se tuli sitten siihen. Muista jälkeen katsoa pari jaksoa TCV:tä. Ja mä koitan soittaa Niilolle vielä tänään, mutta niin mä en tiedä, että vastaako se. Voihan sitä kokeilla aina. Mä vitti monta kertaa soittaa. Soitan kerran, jos ei vastaa, niin antaa olla. Hyppää liian korkeata hyppyä. Olisiko se kuollut? Kyllä varmaan. No niin, ja sitten silleen vähän se. Noin. Kyllä sitä mennä sisälle. Ei, tää vielä enemmän alaspäin. Sinne varmaan. Jui. Oli kaksi helttiä, no. Muuten sä olisit sykräs. Ja kuulen tuota melko usein, eli siis esim. Nöyryyttää toista. Olla parempi toista, usein mun mielestä urheilussa, eli viedä kuin litran mittaa. Sanotaan, tulee vanhoista maitokaupoista, jossa maito haettiin takahuoneesta litran mitalla asiakkaan omaan maitotilaan. Litran mitta siis oli koko ajan menossa johonkin päin. Okei. Mä varmaan unohdan toi jossain vaiheessa, mutta joo, kyllähän tossa pointti on. Mutta en oo kyllä kuullut siis sanontaa. Että mulle aivan uusi. Sinne sun pitää just mennä. Kyllä oli hyppimistä, hiilaa vähän. Joo, kiitos että kirjoitit ton jutun. Oppii aina uutta. Mä nyt luen sen vielä ihan kertaalleen läpi, niin ehkä mä sit muistan sen. Esim. Nöyryttää toista, olla parempi toista, usein muun muassa urheilussa vielä kuin litran mittaa. Sanonta tulee vanhoista maitokaupoista, jossa maito haettiin takahuoneesta litran mitalla asiakkaan omaan maitotilaan. Eikö hetkinen, maitoastiaan varmaan. Litran mitta siis oli koko ajan menossa johonkin päin. All right. Tosta. Pitääkö tässäkin mennä alaspäin? Ainakin tuolla on joku kultisti pomppimassa tuolla alhaalla. Ehkä sun pitää mennä kattoo noi ovet eka tuolta ylhäältä, että jos sun pitää sinne mennä. Eikö sunnuntaina ole yleensä kaikista eniten striimejä? Hyppäs sinne. Hän se vedet varmaan päin. Hyvä homma. Alas ei ainakaan lähetä. Hyvä. Sunnuntai. On mappi. Niin. No on niin. Hyvä, että tallis. Eikö sä tappanut sitä? Näytti siltä, että sä tapoit sen. Force lightingi. Okay.
Mitä? Sähkönaamaa. No kuolee aika nopeasti tuo. Toi muuten sit lyö kovaa, jos toi osuu suun, niin sä kuolet. Sillä on tuo heavy style. Mitä ei ole, se ei kuole. No on niitä perus. Noniin. Kela kun jollekin tulisi noin ilmoitukset koko ajan, että saatat screenshotin. Steamissä. Sairaan on ottanut uuden screenshotin. Ei niistä tuo ilmoitus. Ei, mutta mieti jos tulis. Niin. Ei sinne. Joo, siihen höyryyn ei saa osua. Ei siitä sanonnan syntyhistoriaa kukaan tiedä, mutta kaikki tuon merkityksen ainakin pohjoisessa tietää tai ainakin luulen niin. Okei. Vaikka itse Pohjanmaalla on paljon ollut, niin en ole kuullut, mutta jos tarkoittaa pohjoisesta niin kuin, vähän niin kuin Lappia, niin sitten on asia erikseen. Toi pitää varmaan jotenkin sammuttaa toi sähkö tai odottaa, että se loppuu. Pohjoinen varmaan tarkoittaa enemmän Lappia. Mitenköhän tuo mennään? Tosta pitäisi nyt välistä mennä. Hyppäs siihen päälle, ennen kuin olisi saanut. Valomiekka jää kimpoamaan. Niin ja sitten teksturit meni ihan vituralla. Niin meni. Ai, tossa minun mielestä paha viive on. Ei enää hirveän paha. Se oli pahempi mun mielestä vähän aikaa sitten. Kyllä me niinku haettiin niinku vähän sitäkin tuolla justiinsa, että me tehtiin se Nipa-video, että sinne tulisi sitä negatiivistakin kritiikkiä niinku meitä kohtaan. Me nyt vaan aloitan niinku periaatteessa sille, että Niilolle periaatteessa vaan laitetaan positiivista kritiikkiä tai silleen, että meillekin saa laittaa sitä negatiivista kritiikkiä samalla lailla, miten me ollaan laitettu meidän spekuloinnit Niilolle. Ja jos Niilo sanoo, että poistakaa se video, niin sitten me poistetaan se. Ei siinä mitään. Ei me ruveta mitään pelleilemään, jos ei Nipa tykkää. Vittu. Katella sitä tai sen mielestä se on jotenkin loukkaava, niin totta kai me poistetaan se. Taitaa ehkä olla vaan ainoastaan yksi Niilo-katselija, se on Jouni Hirvi. Tää varmaan hyppää tosta päältä jotenkin. Nyt sitä varoo. Pitää sinne päältä mennä mun mielestä. Harva kyllä tiettyjen asuinalueiden sanoista on rantautunut omaan korvaan, kun on aika kauan asunut Päijät-Hämeessä. Enkä edes muista kaikkia, mitä kuuluu. Yleensä käytän varmaankin mottoni eteenpäin sano mun huomessa. Joo, no se on aika perussanonta. Mä en oikein tiedä, mitä sanotaan mä käytän. Mun pitää vähän aikaa miettiä. Tee mua alkaa rakee kohtaa. Enkä rakee, kun lataa sen peliin. Lataa ne perkeleen sen pamautit oikein kunnolla. Se saatana. Varmasti ottaa, eikö? Varmasti ottaa sen painalluksen. No älä nyt tee kuperkeikkoa sinä hölömy. Hölömy. Jouni mainittu, hei hei hei. Tiedä mitä helvetin sanon, että mä käytän. Koitan miettiä koko ajan, mutta ei tuu mitään mieleen. Mikähän sitten? Sano mummo, kun pikkasen liukastu. Ei, en käytä sitä. Koita hyppää tuonne päälle sitten, kun se on mennyt alas. Oho. Okidoki, ollaanko ihan oikeassa kohdissa? Hyppää. Mitä? Missäköhän me mennään? Glitchatteeks me johonkin? Hyppää tosta tonne.
Pystyykö crouchaa? Mitä helvetti? Miten me päästiin tänne? Seivaa tähän kohtaan. Yritä edes saarun. Sanoin joku tuolla. Insoulista. Kyllähän Teemu yrittää parhaansa. Vittu. Niin. Pitääköhän tuonne väliin mennä? Mä en tykkää näistä koista. Jaha. Tällä kertaa näin. Lähdä siihen. Nyt ei päästä. Ja speedillä, speedi muuten, speedi, hei haloo. Sitä pitää käyttää. Oho, näin juuri uuden lempinimen. Kuka? Sanoinko mä jotain väärin? Kasekki, terve. Aha. Moroa kasetti. Kasetti. Speedia. Mistä sai lempinimen? Ai niin, tuokin paska tuli. Siinä nyt odotat. No kyllä toi ruokavalio oli jonkin aikaa hieman nestemäinen, en myönnä mitään. Kasekki laittoi, että no, sairon 92. Teemu keskittyy. Ei ole parasta feilata. Pakko seivata samaan tien. Pakko on. Heitä se kultisti sinne saatana puristeneen sisälle. Kultisti. Eikö ne kuollut? No nyt se kuoli. Pikskoki tuli paikalle. Morjesta. Mä en nyt edelleenkään tainnut saada sitä lempinimeä. Limsaholisti. Että minkä lempinimen sä nyt sait? Mä yleensä jotain feilailen nimien kanssa. Ei oo yhtään tuota noin epätavallista. Noni. Yes. Hiiliä. Täällä taas lurkkaus hommissa. All rightis. Joo, me taidetaan olla ihan kohta pelin läpi tässä. No. On helvetin pitkä maa ihan oikeesti tämäkin. No, kasekki, mitä? Nakkaa se alas. Ei, pystyykö sitä nakkaa alas? En usko. Ok. Oliko mulla sekapuotti? Niin. Niin. Okei, pan enteri. Miksi pompi vaan sitä pakoa? Pitääks mennä johonkin ylös vai pitääks mun oikeesti tappaa se? I know where you are, Jedi. Eihän. Jumalauta, se on sun naama edes. Noin. Se sanoi, että mieti sitä. Mieti sitä. Sanoin yritä edes Sairon. Piti sanoa Sairon. Sareon. Aha. Joo, ai siinä. Mä luulin, että, niin kuin, että minä feilasin jotain ja keksin sulle joku uuden nimen. Sareon. Sareon. On ollut muuten jonkun sortin idiootti, joka on keksinyt ei savoa ilman tulta sanonnan. No voihan sitä
Niin voiko sitä savua tulla ilman... Voihan sitä elektroniikastakin vissiin tulla savua, vaikkei se pala vissiin. Vai onko se nyt ihan väärässä? Jos joku ylikuumentuu periaatteessa, mutta ei se syty tulee, niin eikö siitä voi tulla jonkinlaista savua, vaikka sitten jonkunlaista höyryä, mä oon varma. No niin, voihan savua tulla laavastakin varmaan. En mä varmaan vittu. Ei savua ilman tulta. Sun pitää varmaan siihen päälle hyppää, voisin veikkaa. Enää, että sieltä tulee seuraava. Tää on oikein tämmöstä helvetin platformer jumpia tää koko mappi. Käyliä, saatana ennätys tehäs tääkin. Niin. Ainakin on pitkä mappi, ei voi valittaa niinku, että on liian vähän pelattavaa. Inti on pelattavaa. Niin. Yleensä monessa pelissä on liian vähän pelattavaa. Ja siinäkin vaiheessa, kun Teemu miettii asioita tosi kiihkeästi. Aina kiihkeänä. Ai nyt sä tarvit apua. Aika poker vesi. Ai nyt meidän pitää niinku valita, että mennäänkö me dark sidelle vai light sidelle. Light sidelle. Niin, no light side siis on toinen nimi. Ah, no sitä ei käytetä hirveästi. Ei, sen takia sen sanotaan dark side. Se on joku, en mä tiedä onko se virallinen sanonta, mutta siis moni sanoo light side. Ja vielä ne jaksaa. Kyllä, tää on ihan pelin lopussa nyt. Aina valmiina. No niin, Teemu. Nyt päätä tapaaksä sen vai et? Voiko sä valita? Joo. Nyt sä deactivate your lightsaber, remain on the light side. Jos sä deaktivoit sun valomiekan, niin sitten sä menet light sidelle. Jos sä tapat sen, niin sit sä menet dark sidelle. Miten se deaktivoi? Painaa ykköstä. Hei, me oltiin light sidella. Ollaan kilttejä. Ollaan kilttejä. No nyt sä voit vetää turpaa tapaa, niin mäkin olisin tappanut sen. Mutta me päätettiin kyllä pelin alussa, että meistä tulee jedejä, että... Miksi tuo ei niinku käytä sitä tupla päätä nyt? Miksi se käyttää niinku yhtä päätä? No on vähän tyhjät. Noni, se kuoli muutenkin. No mitä olisi järkeä tuossa? Eiku menikö se sieltä käsi vaan irti? Handu nyt kannattaa sitten muuten käyttää skillejä niin saatanasti. Speedia. Speedi oli mun mielestä hyvä vastaan. Just noin. Hyvä. Onks tuolla pudotus? Oho, nyt on muuten aika hyvä. Noin. Speedillähän se meni. Kyllä. Käsi meni poikki. Kail olis niin ounannut ton saakeli ämpä. Toi kohta, kun se menetti sen valomiakat, kun se nakkas ne ja pudotti sen toisen, niin se hävisi. Asi poikki. Ei verta ollenkaan. Tähän voi lataa sellaisen core-modin. Aha. No
No eihän Star Wars muutenkaan ole raakoja. Ei, se on just sen takia, että se on niinku tarkoitettu silleen, että... Ja nyt varsinkaan, kun Disney omistaa. Niin, että kaikenikäiset saa katsoa sitä, että Clone Wars on viimeinen niinku Lucasfilmin semmoinen oma juttu, mikä on niinku tullut niiden kuuden leffan jälkeen. Että se on ainoa viimeinen juttu, jossa on se, onko se nyt K12 vai K14 maksimissaan. Kädetön meno, kyllä. Ai nyt me löytään meille Ragnar's Tombiin vielä ja tappaa se pahis. Se on viimeinen juttu. Jes, pääseekö me nyt tappaa ne? Joo. Alright, no niin. Yes. Tulee viimeinen mappi. Tämä on siis, tämä vasta vissiin kuuluu siihen viime mappiin, mutta nyt tuli semmonen boss-fight, niin sovitaan nyt, että on mun vuoro. Mä pääsen juomaan kahvia. Niin, Teemu pääsee hakemaan kahvia viimeinkin. Alright, no niin, Pontte on nyt ohjaamassa tätä peliä. Aha, tuleeks nää... Ei vittu, nää on kuitenkin vaan mun edessä. Mä en tykkää siitä, että mulla on puolulaisia, koska jos mä tapan ne, niin sit mä hävin tän missionin. Ja se voi olla just silleen, mitä tulee käymään, jos mä oon in the heat of the battle. Aha, se olisi voinut kiertää sieltä. Kauanko tämän pelin pelaa läpi noin? Kermainen 10 tuntia ainakin How to Beatissä taisi lukea. Niin kuin semmoinen peruspelaaminen. Mutta me ollaan vähän semmosia Teemun kanssa, että me tutkitaan näitä niin kuin kaikkia paikkoja, mahdollisia mestoja. Vittu, täällä on ihan vitusti edejä. Jumalauta, menee ihan sekaisin, kun noita on joka puolella. Teemu, täällä on ihan helvetisti jedejä. Mulla on nyt jo 3 puolulaista. Nytkö menee vittumaiseksi? No siis menee vähän vittumaiseksi sen takia, että jos ne tulee mun eteen ja jos mä tapaan ne, niin sit mä voin häviä missionin. Tai sit se ei oo silleen, toivottavasti. Noin. Vittu, ainakin mä otan hittiä ton toisen miekasta. Hetkinen, tässä pitää tehdä jotain. Mun muistaakseni täällä oli joku senssihomma. Vai oliko sittenkään? Tuossa. Miksei se vilku? Harmi, kun noita tiimimeittejä ei pysty hiilaamaan. No nyt se hiilaa kyllä itteensä. Okei, tänne siis. Kiva pudotus. Lyödäänkö niin vetoa, että noin tulee putoa tonne? Kato. Just. Tuosta saman tien nuosta ero. Kato, tuolla on edellä taistelemassa. Tuosta päästään nopeasti eroon. Sinne meni. Jos kaiken pystyisi heittämään, tämä olisi helppo peli. Niin, no siis ei kaikissa kohdissa pysty. Mutta Eedas-episodi oli kyllä aika berisistä. No se ainakaan voi valittaa sille pelaajan näkökulmasta, oli liian lyhyt mappi. Että se oli mun mielestä hyvä siinä, että se oli oikeasti pitkä, mutta se oli vähän turhauttava. Ehkä siinä oli just se, ne laavakohat. Että sieltä ei oikein tainnut mihin piti mennä, mutta sitten me hiffattiin, että jumalauta, meidän pitää vaan päästä sen yhden apinan ohi, minkä me haluttiin tappaa. Se jetpack-apina. Noin. Tuo force lightning on kyllä niin hyödyllinen skilli. Jääkö ne 3 apinaa sinne ylös? Ei ne vissiin tainnut tulla tänne alas. Onkohan tässäkin jotain? The door is opened elsewhere. Ai niinku nyt pelin lopussa, niin se pitäisi olla niinku periaatteessa vaikeinta päästä eteenpäin. Niin sit se antaa meille vinkin, että se pitää avaa jostain muualta. Mut muualla pelissä niin ei oo antanut mitään vinkkejä.
Voi voi. Ehkä se sitten periaatteessa on armollinen tässä lopussa. Koitetaan nyt katsoa, onko täällä jotain. Mistä voitaisiin painaa nappia. Täältä mä taisin tulla. Juu. Tuolla on ainakin kultisti. Mutta se taittaa viedä sinne ylöspäin. Tuossa. Joo. Vitsi, paljon niitä on. Mä pelästyin, että sit tuli joku. Eiku, onks tää joku... Onko pusle? Pusle. Ei saatanan. Joo, pusle. Hetkinen. Mistä sen nyt saisi tietää? Aha. Okei. Mistäköhän nyt on kyse? Ne on kaikki eri merkkejä. Pitääkö se niinku... kattoo jostain? Onko se tossa seinillä niitä merkkejä? Yhtäkkiä tästä muuttuu Tomb Raider. Niin. Perkele. Ai, tuossa lattiallahan nuo on. Tuossa ja sitten missä oli tuo? Tuolla. Ja sitten tuo. Noni. En mä tajunnut, että tuossa lattialla on. Ei sit ollutkaan niin vaikea, kun tajus vaan kattoo. Mitä? Tuo tappoi ihan jedin saman tien. Vittu! Hitsi lukee, että mainostaa aina 10 hoa, mutta itse kans tykkään nysvätä joka nurkan ja joka pelissä kertoo aina lisätunteja. Mäkin joo, sama homma, että mulla on just kaikki sellaiset kehitysjutut niin kuin vähän pakkomieleen ja just kaikki nurkat pitää käydä läpi, jos löytyy jotain bonuspaskaa ja tällaista. Et yleensä mulla kestää tollakin pidempään. Mitä se how to beat, tai eiku mikä se on, how long to beat, sivu sanoo. Mä ajattelin siellä todellakaan ekalla läpi kerralla päässä tyyliin, jos on laitettu, kestää 10 hon, että siellä todella pääse siinä ajassa, että saattaa mennä vähän yli itse. Niin. Tässäkin on jotain. Aha, tuolla ylhäällä on tommonen. Pitääkö tuosta vaan pullata nuo? Vikassa kentässä on niinku sitten pusleilu. Kyllä tässä aika laajasti tää peli tehty silleen. Mikä on ollut tähän asti semmonen hauskin maa? No siis se speederbike, mutta mä nyt tarkoitan tätä normaalia pelaamista. Se nyt on ollut semmonen huviajelu mappi. Koetan nyt muistella niitä. No se Tusken Rider mappi mun mielestä näytti aika hauskalta. Sulla tai, mä en tiedä, menikö sulla hermot niihin tuskan ritareihin. Hiekkaväkihän se on. Se oli ihan hauska. Munkin mielestä. Se oli vissiin eka vähän semmonen vaativa kenttä. Vittu mä heitän tuolla alas, vittu mä en jaksa. Noin. Okei, nyt varmaan tuonne. No nyt ne ainakaan seuraa ne toiset, mutta en mä veikkaa, että vaikka semmosen tappaisikin, että se on varmaan, jos tappaa vaan semmosen main-karakterin, niin kuin Kyle Katarnin tai Roche Penninin, jos ne on mukana questissä, tai siis tässä mapissa, niin sitten feilaa sen. Niin, taas mennään. Oi. Sillä kesti muuten vähän aikaa lopettaa toi kuristus. Tää lähti se jäbä. Siitä lähti se. Ja minä just sanoin sen, että 10 H kestää.
voi olla, että et just sillä hetkellä kuullut, tai että tää peli lagastaa jotain. Okei. Okay. Eli tää nyt oli sit se Sith-temppeli, mistä se Kyle Katarn puhui, että tää ei oo kiva paikka, tää Korribanin temppeli, että täällä on helvetisti kuoleita Sith-lordeja. Ne koittaa herättää henkiin semmoista 5000 vuotta vanhaa Sith-lordia, kun ne... Niillä on semmoinen ihme valtikka, millä ne imee Force Poweria, ja ne imee sitä Force Poweria sieltä Jedi Academista. Ja ne koittaa nyt herättää henkiä sit se vanhan Sith Lordin. Kato, sieltä tuli hienosti. Noi Force... Se henki herättäminen videopeleissä on mikään hyvä juttu. Se tietää aina jotain pahaa. Niin, näissä kohdissa mä tykkään käyttää Force Lightingia, kun noin niin helvetisti edessä noin kaikki muut jedit koko ajan. Nyt sitten vielä, no täällä on ainakin niitä Sith-hautoja. Että, niitä. Pitäisikö kokeilla tota tälleen? Mä tiedän, mitähän tässä... No, se on vähän peruslyönti, okei. Okay. No ei tossa... Oh. Hävis äänet. Hävis äänet. Musiikit kyllä mun mielestä kuuluu, mutta peliäänet hävis jotenkin. Ui. Efektit. No mihinkään me nyt efektejä tarvitaan. Ei. Mihinkään. Hemmetti meni... Johonkin vaan hävis äänet. No mä seivaan nyt eka nopeasti. Sitten. Jos tuo jotenkin auttaisi. Katsotaan. No nyt. Yleensä toi toimii aina vanhoissa peleissä, mikä on joku ihan hyvä asia. Aha, nyt toi on invisible. Kato, nyt mä tapoin ton vahingossa. Okei, no nyt ainakin tiedetään, että missioni ei voi mennä helvet vituiksi. Hyppäisikö joku mun päälle? Noi, nyt se lentää alas. Jumalauta! Ei mennyt millään antaa periksi tuo. Sua. Vaikka kunka työnnän sitä pois. No, vieläkö niitä on täällä? Hän ei kuule melkein mitään peliä, tai ainakaan minä en kuule, mutta hieman välillä tulee just silleen, että jos joku nyt yöllä on valomiakaan, niin kyllä se nyt kuuluu. Kyllä minä kuulee ihan. Joo, siis nyt niin kuin tänä valomiakka äänet kuuluu, mutta silleen, että pitkältä ei kuulu esimerkiksi noiden puhetta, jos ne puhuu. Näikö sä? Käsi irti ja pussilla pois. Pussilla pois. Ahas. Jujujuj. Seivataan tuohon. Mistä me nähdään paljon tällä porukkaa? Ei se mistä. Ennenkään minä spottaa mitään kohta. Hop. Että kuinka paljon on katsojia? Ei sitä näy tuu. Okei. Voi helvetti. Oho. Siellä on, niin jos ei on, niin ei oo. Ei voi mitään. Koitin hyppää sen päälle, mutta ei se nyt oikein onnistunut.
Samalla lailla kuuluu meille 10 kattoja. Ajaa kuuluu suonosti peliäänet. Tänne kuuluu. Mutta... No ei nyt musiikki tarvinnut, mutta efektiä voisi ehkä lisää vähän se. No nyt on vähän parempi. No, trähti puhelin. Hyvä hyppii noitten päälle. Ihan tarpeeksi hyvin. Okei. Okay. No niin, hyvä. Oho. Siinä olisi voinut mennä pahasti laavaan. No. Kiva sniikiä täks, saatana. Huh, tulipas tuju. Ai tuju, kato. Turpi tanssi ilmassa. Tää rupiiks ne taistelee toisiaan vastaan, näet ihan silleen. Ei toimi mindtrikki noihin. Se sanoo varmaan jotain, että mindtricks don't work on me tai jotain tollaista. Mitä nu... nu on vaan sekoilee tuolla. No niin, pääsin ero tosta yhdestä. Tää on kova luu. Oh-oh. No niin, nyt. Jaa. Aha. Aihan, mulla oli vähän väärä. Tai otan itelles takaisin. No, tässä. Itelles vaan takaisin, perkele. Oho. No niin. Alusta. Ei mitään sellaista. Katsotaan nyt mihin kohtaan mä... Onneks tää Jack 2? No moi. Mihin mä... Ihan hyvä kohta. Vittu, nyt mä vaan seivästän toi jätkä. Sieltä tuli taas suusta sanoa, että hän on huomaamatta. Kova luu. Niin, no joo, toi on kyllä muuten. Mut se, mä en tapaa käyttää sitä. Se on yksi kaveri, joka tapas käyttää sitä joskus. Se vaan tuli tosta just... Peleissä mä tapaan ehkä käyttää joskus välillä kova luu. Se tulee huomaamatta, kyllä. Sekin on niinku ihan hassu sanota, mitä vittuu kova luu. Kummelista. Onko se muka kummelista? On. No ehkä siinä sitä on käytetty, mutta tiedätkö, mistä se on alun perin. Sinne lens. No me pitää paskoa. Ah, pitääkö se heittää suoraan? Vai pitääkö se jollain... No. Ah.
Luukurkkuun! Okei. Nyt sieltä meni tota, niin se lukko auki. Nyt päästään muuten tosta läpi. Siellä on muuten kovat taistelut taas menossa kuuluu. Luukurkkuun, niin sekin on kyllä joku. Hän on kova luukurkku. Pelastin sen hengen. Niin hetkinen. Eikö mä velkaa sinulla? Tuossa. Luukurkku. Sairun muista. Jaa, jaa. Aha, siihen. Kyllähän nuupusta. Mä en ole vähän aikaa kattonut noita kummeleita. Kyllä niitä telkkarissa on tullut välillä muija, kun on kattonut telkkaa, niin välillä vilahtanut siellä. Ei ole kyllä tullut vähän aikaa. Toivottavasti ne tulisi Blu-raylle jossain vaiheessa ne kummelit, niin vois ostaakin ne. Suomessa on se kova tapa niiden satanan DVD:iden kanssa. Esimerkiksi Star Wars Rebels-sarja niin tuli DVD:lle Suomessa, mutta ei sitten tota, niin Blu-raylle. No sitten ostaa DVD. En nosta. Periaatteesta vaan. Clone Wars tuli kyllä. Mutta sitäkin oli niin vaikea löytää, niin mä ostin ruotsin version Blu-raysta, mutta siinä on suomen tekstit kuitenkin. Se on vaan se kansio ruotsiksi. Muuten se on aivan sama versio kuin suomen. Ja kausi kutosen, niin sitä ei julkaistu tota noin, ollenkaan Pohjoismaissa tai missään muissakaan melkein maissa. Se taisi julkaista vaan Briteissä, sit Saksassa ja Amerikassa. Se kausi kutonen. Se oli vaan semmoinen, mikä piti alun perin tulla pelkästään Netflixiin. Mutta sitten sit tuli kuitenkin sitten Blu-ray-versio totta kai. No, devetti. Minne meni? Se oli muuten semmonen kauhean tumma tyyppi, se ei enää ollut semmonen punainen. Kuka? No se, mitä vastaan tätä peltiä tosta. Täällä setit jatkuu. Terve on vaan Markku. Joo, varmasti löytyy kyseinen pätkä sieltä. Mitä se Markkuriini? Markkuriini. No niin. Jahas. No nyt päästään sitten vikalle bossille päin. Tuleeko Make käymään huomenna? Make. Oho. Jumalautta, täällä on kunnon taistelut menossa. Täällä on pyramideja. Joo, niin on toi Tomb of Ragnos. Sillä on aika iso tota noin, hauta. Toi pyramidi. Kato, jengiä valentaa alas. Ja jumalauta, ne seuraa vielä. Ai, me tuolta pääse. Mitä ne? Lauta nää bugailee täällä. Heittelee siellä 2D-seipereitä. Voisi sanoa niskoilla. Yellow both. Kuuluu vaan. Kuuntele. Joo, kuulen. Miksei se toinen jedi tuu auttaa mua? Hirveen mulkku, saatanan. Siellä se vaan seisoo, vittu kahvia kun se on juomassa. Tappaa. Varmaan kävi AP:stä kahvit. AP:s kova potku. Nyt on himassa taas henkisesti valmistaudun huomista varten. No niin. Arki alkaa. Joku se sanoi, take that, you son of a bitch. Ei sen varmaan sanonut niin. Kuole nyt, noin. Hitto toi alkaa ärsyttää toi. Loppuis nyt jo. Ei lopu. Eteenpäin se loppuu.
Mä en sano. Niin. Nyt alkoi vaan toi hemmetin kimmotusääni. Tilililil. Mieluummin sitä kuuntelee. No joo, totta. Okei. Pitäköhän mä saa noin jäbät seuraamaan tonne? En mä tosta sykystä varmaan selviä. Jäbät ja jäbättäret. Niin. ABC, kahvit tee mun tapaan. Joo, se on. Mä olisin heittänyt. Semmonen insat läppä. Ajaa. Vähän tuli semmonen maku suuhun. Mitäköhän perkeleessä tuonne ylöspäin? Se voidaan hyppää tuon pilarin päälle. Pilapuhelu. Ei vittu, ei sinne pääse. Vitun invisible wall. Minä jopa niin logiikko, et pääse. Nei. Me oikeeta tietä. Mitä vitus mä pääsen? Niinku perkele. Joo, no te hypitte mukana. Voisitte vaikka olla avuksi ja katsoa, että mulle tien. Olisi oikein mukavaa. Pitääköhän muutenkin... Katsotaan. Näkyykö täältä mitään? Täältä mä lähdin hirveellä kiireellä ainakin. Ei jaksunut jäädä taistelemaan niitten kahden. Hirveä kiire hakemaan ilmaisia ämpäreitä. Niin. Täältä mä tulin, mutta tota noin. Jaha, tuolla yksi niinku valmiina jo tuolla. Mitä? Huutaako tuo tuolta asti? Ui. Toi toinen saa kimmottaa niitä. Kato, tuleeko takas bussilla? Tulee. Niin, kato, se tuu suoraan toista päin. Kato! Mitä? Ei helvetti, ne alkoi pelaamaan pingistä tolla. Perha. Kato, pistetäänkö vähän haastetta? Ei helvetti. Voi jumalauta. Use the sniper. Ei mitään vittua. Tää on vähän niinku Ocarina of Time. No mitäs mä häiritsen vähän tota. Ganondorfia vastaan. Kyllähän sen onkin. Ai vitsit. I don't have this sniper. I just don't know where the fuck I'm supposed to go. Yeah, I know the sniper can't be deflected. I think the charged shot can't be deflected, but I think the normal shot can be deflected. Correct me if I'm wrong. Oh, no niin. Mistäköhän ihmeen perseestä meidän on tarkoitus mennä? Stop the Jedi. Mennäänkö täältä? Where are you going, Jedi? Tuu ite alas sieltä, saatana. Still, that was amusing. Yeah, indeed it was. I just figured that if I start to shoot with the DL-44 heavy blaster pistol, that it will disrupt him somehow.
and he would fail to deflect the bazooka shots. Okay. Damn. Hey, check this out. No niin. Nyt hoksista. No force grippaa noita. Jee. Mulla on taas tylsää nyt tappaa omia. Jaa, taas tällainen. Mä nyt tuus tänne, nyt houkutellaan tää täältä. Tule. Noin. Ei se loppunut. Sinne meni. Not the normal, and charge both can't be reflected. All right, okay. Now we just have to find a way. Somewhere. Nope. Oh. Can I go inside there? Damn. Yep. Where are you from? Australia. Australiasta. Stormroopereita mindrikata. Kato se ampu aulikolla sen, näiks sä? Ei helvetti, toi oli huvittava. Mindrik is so much fun. Who's gonna win? Who's gonna win? I don't know. Dilly. Mind trick. Shoot him. Alright. Overnight owl been up so long, it's light out. Alright. Okay. Oh, crap! Damn! Joo, perus Stormtrooperille, millä on joku rocket launcheri. Voi minua. Tää se ei vaan vähän lähemmäksi. En mä ajatellut, että tossa tulee joku tommonen helvetin paha kohta, mut... En vaan kiinnittänyt huomioon. Nice, my friend visited Darwin a couple of months back. She fell in love with the place. Okay. Mind trick. Let's mind trick. Whoa, holy crap! Vittu, mä en sen kuolla. Damn. Yeah, I don't know
what the time is here. Paljon kello muuten on? Siinähän sulla on. Ai jaa, katso tuolla alakulmassa. Perkele, 12:30. No, se jottaa sitten. Ai omin ei pysty force lightingia käyttää. Wow. Hitto, sieltä tulee muuten paljon vihuja. Siellä on niinku jedejä. Aivan kaikkia. Aha! Ehe, ehe. Ok. Onko checkpointti lähempänä? Ei varmaan ole. Ei, sehän on täällä ihan helvetin pitkällä. Ihan tuossa alussa. Mitäks mä... En nähtävästi. Ei tässä sopia. It will be awesome to visit Australia someday. Would totally be awesome. It's just for the wildlife. All the kangaroos and whatnot. Tuo nyt mä oikeesti, mä ammun noin saatana. Vittu tiellä. Ei vittu, mulla ei kyllä mitään hyviä aseita. Ei, täällä on siinä niinku vieressä vihollinen. Te ette edes huomaa sitä. Ei huomaa mitään. Koetaan tappaa toi kimmotuksella. Kimmoke. No. Perkele. Nuo kaksi tuolla. Mikä vittu, mikä käänti mut tolleen? Näikö sä yhtäkkiä vaan flippas ympäri? Muistin. Onneksi. Miten ruutu niinku yhtäkkiä flippas ympäri tolleen? Tosi paskamaista. Noin. Noin, rocket launcheri. Mitä helvettiä, lensikö se heti johonkin alas? Tuolla nurkassa vielä joku. Lol and lol. I'd love to see wombats. They look like they have life priorities in order, eat and sleep.
I hate summer. It's so fucking hot all the time. Like 20 Celsius with a small wind is okay, but more than that sucks ass. No ei, mutta kyllä siinä nyt selviä, jos on hyvät vaatteet. Höyrytystä. Niin no. Kesänä taas on kuuma, mutta voi. Silloin ei oikein pysty tuota vaatetta ottaa pois. Pysty ottaa vaatteet. Niin, että niinku olis alasti vai... Niin, no voihan sitä tehdä, mutta... Sekään ei vielä riitä. Silti on kuuma. Iho pitää ottaa irti vielä. Niin. Talvella valattaa päälle. Niin. Ei vittu, mä heitän tuon alas. Mitä? Minäpäs tulen takaisin, kuule. Jumala, tässä selvis. Olepa seri, tulehan tänne. Siellähän pyörii, ei se tuolta ylös. Mihin se meni? Hop. Tulee saatana joka nurkasta noita perkeleen kultisteja. Ei. Ei noita. Saakeli. Heido. Die. No summer here yet. Yet. Summer sucks. Summer has nice weather and all that kind of stuff and you know, it's fun, but it sucks when it's hot. Nothing suits me. Winter sucks when it's cold and summer sucks when it's too hot. Close color. Ihmiset valittaa aina talvella, että ai vittu kun on kylmää. Tästä kesällä vittu valitaan. Niin. Vittu kun on tota kuuma. Yeah, but you just gotta have good clothes in winter, that's all. Finally can just throw these bastards. Oh fuck! Syksy on ehkä semmonen neutraali. Yeah, fall is pretty okay. And spring. Just gonna pull everyone here. Just throw them down. Come on, get down, bitches. I'm so fed up with these guys already. Kyllä, sauna. Summertime. Lövits. No, fuck you, Markku. I don't want that song stuck to my head. Glad someone remembers it. Fucking hate that song. It's fun though. Tää on Regular Show. Se on tota Regular Showsta. En edes älyä. Joo. Ootko Markku kattonut loppuun? Se sarjahan tota niin loppu nyt. Kausi kasissa. Itse katoin sen loppuun. Mä olin kyllä niin random lopetus sarjalle, että kuolla ja voi. No niin, nytpä päästään vikalle bossille. Siinä vissi on Ragnos. Kaikki ollaan katsottu. Nice. Oli kyllä niin random lopetus Regular Showlle kuin olleen voi. Vitu, et niinku Paps on muka niin tärkeä hahmo sitten loppujen lopuksi, vaikka sitä koko ajan luulet, että se on niinku vaan sen sarjan semmonen kukkuäijä. Semmonen sekopää vaan.
Joo, sama mulla, Markku, oli ihan sama juttu, että mä ruvin kaipaamaan sitä alkuperäistä paskaa, mitä oli. Että noissa vikoiskausissa kaikki meni niin, kuin niin, niin överiksi ja randomiksi. Just se avaruusjuttu oli mun mielestä jotenkin niin... överi. Crap. Vittu ton kanssa. Vittu nämmä. Vaikka ootkin hyvän näköinen. No niin. Fantasiat sikseen. Hiilataan, hiilataan, hiilataan. Kyllä ne niinku sanoisin 4 ekaa kautta oli niinku aivan parasta. Olisikohan vitonenkin ollut vielä hyvä. Katoin tosta pitkästä aikaa ihan nostalgia fiiliksistä ton Rage Against the TV-jakson. On kyllä paras. Party pit time! Keep these colors coming and party pit will stay here for the party! Noni. Onko GG? Juu. Vittu, meillä on mitään tolle sanottu ja toi on, I shall not be denied. Ei ole ihan tavallisen näköinen. No just se, että se party beat veti sitä kolaa koko ajan. Sitten siitä jotenkin tuli yhtäkkiä niin läski ja sitten siitä tuli joku vitu diskopallo yhtäkkiä siitä party beatistä. Se on kyllä yksi hauskimpia hahmoisiin. Jaha, nyt Ragnos otti vallan ton kehosta. Ok. Jaha, mennään ihan old schooliin. Nyt tulee old school juttu. Mitä? No sillä on klassinen miekka. Niin mitäs nyt tavallisella miekalla? Aha, se on joku överi miekka. Joo, okei, okay, käytetään aseita sitä vastaan. Selvä. Miekko vastaan. Miten? Eiks mä seivannu? Katsotaan. Juu, seivasin. Hyvä. Hyvä vaan. Siinä oli muutamia kohtia, jotka haettiin saman tien. Mä muistan niitä kaikkia. Niin. Vittu, en mä tiedä. Siis, eiks se ollu... Se taisi olla kahdessa jaksossa, mun mielestä. Kato, täällä on medpackeja ja... Joo, kannattaa katsoa. Mikä? Mikä kannattaa katsoa? Tuota ylhäältä, että onko siellä tavaroita? Vähän käytä asetta kuin sekin, mutta... Niin. Mä otan tätä täältä Tripminea. Mitäs meinaat niille tehdä? Väistä. Eikö se pussaa ne? Aha. No, force lighting toimi viimeksi. Ehkä se nytkin toimii. Seivataan tähän. Saatu vähän damagea siihen. Sunkin pitäisi joskus Teemu kattoo regular show. Pitäis kattoo. Niin. No onhan meillä elämäaika. Niin. 10 minuuttia per jakso. Ui vittu, mitä toi nyt sekoa tossa. Aha, nyt kyllä kannattaa varmaan varoa sitä.
Aha! Nyt se pistää takas samalla mitalla. Aha. Perkele, sehän kävit lähellä jo. Aika speedy. Mä en tiedä, toimiks se tohon niin hyvin. Katotaanpas. Pitääkö lataa tarpeeksi tota... Force poweria. No niin, toimii se. Onko nyt GG? Vai vedäänkö tuota pitää erikseen? Vitut sä mitä takastut. Hei himaa. No niin. Joo, tuntuu aina, että hyvät jaksot meni liian nopeasti tuossa sarjassa. Sitten se, mikä se, mitä se jakso se oli se, missä tota noin, se ihme haisu näitä muutti tota noin Rigbin tuota noin haisunäädäksi. Sekin oli hyvä. Se, kun ne siivosi niitä vitun raatoja siitä tieltä. Sitten niillä oli se hiton bingo-lappu, mihin ne merkkasi ne kaikki raadot aina. Bingo! Bingo! Sitten se skitsosi se haisunäätä siinä tiellä, kun se nukkui siinä. Sitten ne luuli, että se on tota niin kuollut. Ja sitten ne rupii huutamaan vaan bingoa siinä. Bingo! Se oli kyllä vähän semmonen sairas kohta toisaalta. Mutta ihan helvetin huvittava. Senkin kohan mä taisin katsoa YouTubesta. Se löytyy mun mielestä YouTubesta, kun kirjoittaa Regular Show Bingo. Niin se löytyy. Aan Banana. Terve, terve. Hello. No niin, kato, Star Destroyeri saa turpaa. Noin. Kannattaa Markus katsoa uusiksi se bingo-kohta, se on hyvä. Mitäs banana? Banaani. Banana. Been rounded up. Tuleeko execution? Mä olisin kyllä listinyt Rossen tai Forsgripanon selas sieltä saakkani paikasta. Nyt itse ainakin pelaan sitten, kun ensi kerralla vedän läpi, niin vedän sit style. Ei kiinnosta kuin voima. Not on a mission, Teemu! Ai. Teemu, uusi missioni. No ei. Sitten Jedi Masterilla vaan. Kyllä. Mark Hamill on minun lempi totani, ääninäyttelijä. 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 Oho, kato. Saadaan lopputeksti takkamaan nopeasti läpi. Ei tätä voi pysäyttää enää. Se oli siinä. Ei mitään, kutskeneja loppuun. Ei mitään. Paskapeli. Paskapeli. Tulihan siinä kutskeneja totani, sen bossin jälkeen vielä. Joo. Se oli semmonen peli. No, Teemu, arvosana. Antaisin itse 9 Star Wars-peliksi. 8. Joo, aika hyvä. Uudestaan. Uusi roundi. Ei kyllä jaksa, kyllä tuohon meni aika kauan. Meni mun mielestä. No, nyt on Star Wars-kiintiö täynnä. Ei, kun nyt alkaa Clone Wars TV-sarja. No, voi vittu. Ne alkaa heti perään. Mutta joo, tuota noin... 9/100. 9/100.
Niin hyvä peli, lopputeksti meni jo nopea. Joo, sai speedattua niitä jostain syystä ihan helvetin lopeksi. Unlimited speed. Karkea omia, kumma arvio, joo. Mutta tässä tää nyt oli tää striimi. Ja no. Karkea. Ehkä me joskus taas striimataan joku Star Wars-peli lähitulevaisuudessa, jos tulee joku hyvä, siisti uusi Star Wars-peli. Jos se 2019 vuoden peli olisi hyvä vaikka. Se olisi semmonen open world, joku single playeri, niin sitä ehkä sitten. Joo, sen näkee sitten. Kotona meinaan ehkä sitten pelaa tämän Akademin läpi, mutta ainakin ne aiemmat Jedi Knight-pelit niin tulee sitten pelattua. Mutta kiitetäänkö katsoja ja häivytään? Joo, no mä tulen tekemään loppuun. Ok. Ensi kerralla tää peli humalassa. Ensi kerralla vittu Jedi Masterilla. Jedi Masterilla vaikeammalla vaikeustasolla. Ei. Ikinä. Tää oli jopa tälläkin aika silleen ihan, no, mukavaa haaste toi. Joo, mutta jatkellaan tällä kanalla ensi kerralla tota Dream Drop Distance. Täältä tuli muutama screenshotti. Joo, muutama screenshot. Usko jo. Loppuko se striimi jo vai? Ei vielä. Nonni. Joo, mutta kiitos nyt kaikille. Joo. Es, kiitoksia katsojille ja ensi kertaa. Moi!